Hei vaan ja tervetuloa munkin puolesta vaan kaikille. Niin tosiaan mä aika lyhyesti esitän tässä vaan tuloksia, että tässä aiheessa tämä paneeli on niin kuin pääasiassa. Ja nyt mä toivon, että kaikki nyt miettii jo mitä kysyvät tai kommentoivat, koska nyt toivottaisiin, että yleisö osallistuu sitten tähän paneeliin, että saataisiin mielenkiintoista keskustelua ja kaiken näköistä rohkeita voi sitten kysyä, että meillä on täällä paljon vastaajia. Mutta ihan lyhyesti vaan tästä monikulttuurisuustuloksista. Hetkinen, mä menin varmaan nyt väärään suuntaan. Jep, tämä on ehkä oikeampi. Eli ihan lyhyesti vaan, että me ollaan katsottu, mehän tehtiin kyselyt ulkomaalaistaustaisille lääkäreille ja ulkomaalaistaustaisille sairaanhoitajille tässä COPE-hankkeessa. Ja tässä on nyt syrjintäkokemuksia lääkäreiltä. Ja tästä näkyy, että noin joka neljäs lääkäri on kokenut vähintään joskus syrjintää omaisten ja potilaiden taholta työssänsä. Ja nämä työtovereiden taholta noin 12% ja johdon taholta noin 10%. Eli tämä on selvästi yleisintä tämä potilaisten ja omaisten taholta tullut syrjintä näillä ulkomaalaistaustaisilla lääkäreillä. Ja valitettavasti me ei voitu verrata tätä nyt niin kuin näihin natiiveihin lääkäreihin, koska meillä ei ollut vertailuaineistoa, niin me ei osata sanoa, että onko ero. Mutta sairaanhoitajilla meillä on sekä tämä ulkomaalaistaustainen aineisto että sitten vertailuaineisto. Ja sieltä meillä on tulossa artikkeli. Ja siinä on selvästi huomattu, että nämä ulkomaalaistaustaiset sairaanhoitajat kokevat enemmän syrjintää kuin kotimaiset. Mutta tämä on vielä tulossa. Eli varmaankin me sitten raportoidaan ja pistetään tiedotetta tästä eteenpäin sitten, kun nämä tulee. Ja siinä on myöskin näitä selittäviä tekijöitä, työn rasitustekijöitä ja kontrollimahdollisuuksia ja tämmöisiä. Mutta joka tapauksessa tässä näkee, että omaisien ja potilaiden omaisten kohdalta jonkin tätä syrjintää on koettu. Ja sitten me tutkittiin, mä näytän tosiaan aika vähän näitä tuloksia nyt vaan, että aika paljon meillä on, että niitä löytyy sitten niitä meidän nettisivuilta, jos on kiinnostunut. Ja me tutkittiin jonkin verran näitä tekijöitä, mitkä on yhteydessä syrjintään ajatuksella, että voisiko sitä jotenkin vähentää. Ja tultiin siihen tulokseen, että kyllä syrjintää, ulkomaalaistaustaisen syrjintää voidaan ehkäistä. Ja tässä tärkeäksi nousi parempi työilmapiiri. Ja tämä on noussut meillä myös muissa tutkimustuloksissa. Eli tämmöinen me teemme yhdessä henki ja tämmöinen yhteishenki niin auttaa siinä, että silloin ulkomaalaistaustaiset kokevat vähempää tätä syrjintää. Ja sitten tämmöinen jännä asia oli, että mitä pitempään ulkomaalaistaustainen lääkäri oli Suomessa ollut, sen enemmän hän koki syrjintää. Eli tämä, niin kuin me ajateltiin, että tämä johtuisi varmaan siitä, että silloin kun on juuri tullut Suomeen, ihmiset kohtelee sua ystävällisemmin ja ymmärtää enemmän virheitä töissä ja antaa anteeksi ja antaa sitä tukea. Mutta sitten kun on ollut pitempään, niin ajatellaan, että kyllä nyt sitä kieltä pitäisi osata puhua ja kyllä pitäisi niin kuin sopeutua nopeammin ja kaikkea tämmöistä. Tämä on ihan vain ajatuksen tasolla, että johtuisiko se siitä. En tiedä. Ja sitten meidän tutkimuksissa, tässä ja muissakin tutkimuksissa nousi esiin tämmöinen kulttuurien välinen empatia ja kärsivällisyys ja positiiviset emootiot. Ja tässä on tutkittu nyt omaa, tämän maahanmuuttajan omaa kulttuurien välistä empatiaa. Eli ihminen, joka kokee empatia, kulttuurien välistä empatia, niin myöskin kokee vähemmän syrjintää. Tämä on niin kuin kaksisuuntainen tämä homma. Eli jos sä olet itse empaattisempi, niin todennäköisesti suakin kohdellaan paremmin. Ja sama homma, meillä on myöskin tutkittu näitä kotimaisia sairaanhoitajia, ja heillä on sama tulos niin kuin siinä mielessä, että empaattiset ihmiset, että kulttuurin välistä empatiaa omaavat enemmän, niin heillä on vähemmän niin kuin työn rasitustekijöitä ja kiirettä ja tämmöistä. Eli tässä meidän tutkimuksessa yksi tämmöinen tärkein noussut asia oli tämä kulttuurivälinen empatia. Ja sen takia toi Visa laittaakin tässä sitten vähän päästä semmoisen kyselyn, että voitte kaikki miettiä, että miten tätä kulttuurien välistä empatiaa voitaisiin niin kuin lisätä. Että nyt kaikki vastaamaan. Ja sitten myöskin tämmöinen, että kyky käyttää omia mahdollisuus käyttää omia kykyjä nousi tärkeäksi maahanmuuttajilla. Eli semmoista ihmiset, jotka koki pystyvänsä käyttämään omia kykyjään paremmin, niin koki vähemmän syrjintää. Ja tämähän on tietysti ymmärrettävää, koska maahanmuuttajat monesti joutuu työskentelemään
ehkä työssä, joka on heidän omia koulutustasoaan ja osaamista matalammalla tasolla. Mutta jos me saataisiin heidät työskentelemään niin kuin sillä tasolla, millä he pystyisivät, niin ehkä kokisivat silloin myöskin vähemmän juuri tätä syrjintää johdon ja työtovereiden taholta. Sitten me tutkimme myös tätä sopeutumista ja siihen liittyvää stressiä sekä potilasrasitusta. Ja huomattiin, että vanhemmilla vastaajilla oli enemmän tämmöistä sopeutumiseen liittyvää stressiä. Eli heidän oli vaikeampi sopeutua tähän uuteen kulttuuriin ja elämään. Ja sitten, mikä nyt ei tietysti yllättävää, että kielivaikeudet heikenti sopeutumista. Tämä joka paikassa meillä on aina noussut ja nousee tämä kielikysymys. Eli siihen pitäisi kyllä panostaa huomattavasti enemmän, että saataisiin kaikki maahanmuuttajat niin kuin äkkiä osaamaan kieltä. Että se olisi hirveän tärkeää. Ja myöskin tässä nousi tämä kulttuurin välinen empaattinen suhtautuminen. Tai että se niin kuin voi edistää sopeutumista. Sekä parempi työilmapiiri ja mahdollisuus käyttää omia kykyjä. Ne nousi myöskin tässä hyvin tärkeäksi. Ja sama homma liittyen potilastyöhön liittyvää stressiä. Kulttuurin välinen empaattinen suhtautuminen ja parempi työilmapiiri pystyy vähentämään myöskin sitä. Eli tässä oli nämä kolme tärkeää tekijää. Työilmapiiri, oma empaattinen suhtautuminen ja mahdollisuus omien kykyjen käyttöön. Nämä nousi esiin. Ja sitten ihan lyhyesti suosituksia. Nämä tulee niin kuin aika monista tutkimuksista, että muistakin kuin mitä nyt tässä on tehty. Eli kuten sanottu, tarvitaan parempaa työilmapiiriä, kulttuurin välistä empatiaa ja mahdollisuuksia käyttää omia kykyjä. Ja näihin pitäisi niin kuin panostaa. Ja sitten tämä olisi tärkeää, että maahanmuuttajien kaikki kyvyt saataisiin käyttöön, eli että saataisiin heidät työskentelemään sille tasolle, millä he ovat kouluttautuneet ja millä he osaavat, eikä käytettäisi niin kuin sairaanhoitajia, lähihoitajina tai tällä lailla, vaan mahdollisimman nopeasti sille tasolle. Ja sitten työilmapiirin ylläpitäminen on hyvin tärkeä. Ja meillä on aikaisemmissa tutkimustulossa löydetty, että semmoiset työtiimit tai työyhteisöt, joissa on paljon maahanmuuttajia, niin voi olla haastavampaa pitää yllä sitä hyvää työilmapiiriä. Mutta kaikissa tutkimuksissa näyttää, että se kannattaisi. Eli johdon pitäisi siihen panostaa, siihen hyvään työilmapiiriin. Johtohan tässä on hyvin tärkeällä sijalla, että miten se tulee, millainen se työilmapiiri on. Ja sitten mietittiin, että pitäisi löytää keinoja parantaa tätä kulttuurien välistä empatiaa ja semmoista positiivista asennetta. Sen lisäksi, että on hyvä työilmapiiri, on niin kuin positiivinen asenne erilaisuutta kohtaa, positiiviset emootiot ja kaikki tämmöinen. Sitä pitäisi niin kuin löytää jotain keinoja siihen. Ja me suositellaan meidän muiden tutkimusten tuloksen perusteelta tämä, että monikulttuurisuuskoulutusta ammattilaisille tarvittaisiin ehdottomasti enemmän ja lisää. Ja yksi painottava tekijä tässä koulutuksessa voisi olla juuri tämä empatia. Ja monesti tieto esimerkiksi lisää empatiaa ja kohtaaminen ja kaikki tämmöiset asiat, niihin pitäisi niin kuin panostaa. Ja sitten muista tutkimustuloksista, niin työn kuormittavuuden huomioinen ja hyvä sosiaalinen tuki työpaikalla. Nämä voi tukea ammattilaisen valmiuksia toimia monikulttuurisessa työyhteisössä. Ja sitten tämän kaiken pohjalta meillä oli semmoinen, tehtiin, Aalto-yliopisto oli tässä tiukasti mukana, niin tehtiin tämmöisiä kyselyitä ammattilaisille ja haastatteluja, jossa selvitettiin juuri tätä, että mitä apua he tarvitsisivat. Ja sen perusteella tehtiin myöskin kaksi interventiota, toinen sosiaalipuolelle ja toinen terveyspuolelle, jotka oli hyvin tämmöisiä interaktiivisia interventioita, joissa keskusteltiin ja mietittiin ja kaiken. Ja kaiken tämän perusteella me ollaan sitten niin kuin tehty tämmöinen monikulttuurisuusasiakastyöstä verkkokoulu, jota sitten on myöskin pilotoitu ja tehty. Että tämä on aika tällä pieteetillä tehty, koska meillä on ollut sen lisäksi, että meillä on itsellämme tätä substanssiosaamista, niin meillä on ollut Aalto-yliopistossa sitten osaamista taas tähän tekniseen puoleen ja miten näitä pitää tutkia ja tehdä näitä verkkokouluja, ettei me oltaisi semmoista osattu. Se on ollut tämän COPE-hankkeen tämmöinen vahvuus, kun meitä on hyvin monenlaisia ihmisiä. Mutta sen perusteella on tehty tämmöinen verkkokoulu ja nyt me nähdään siitä semmoinen pieni esittelyvideo. Hei sote-ammattilainen! Kohtaatko sinä työssäsi ihmisiä toisista kulttuureista? Tuleeko eteesi tilanteita, joissa et tiedä, miten toimia? Osaatko palvella asiakasta riittävän hyvin, jos et tunne hänen kulttuuritaustaansa?
Jos et ole varma, mitä tehdä, asiakkaalta voi kysyä. Ystävällisyys ja puhuminen auttavat lähes kaikissa tilanteissa. THL:n verkkokoulutus antaa sinulle vinkkejä eri kulttuurista tulevan asiakkaan kohtaamiseen. Kannattaa katsoa! Sote-ammattilaisten asiakaskunta monikulttuuristuu jatkuvasti ja kentältä tulee sellaisia toiveita, että tarvitaan lisää taitoja niihin monikulttuurisuuden tuomiin haasteisiin. Tämän koulutuksen tarkoitus on antaa jonkin verran vinkkejä, haastaa ajattelemaan ja pohtimaan näitä asioita. Mä toivon, että tämä haastaa myös hankkimaan lisää tietoa ja opiskelemaan lisää näistä asioista. Tulkia. Joo, ja tämä löytyy tosiaan THL-verkkokouluista, missä on Kantakoulu ja muitakin, niin tai sitten hakusanalla monikulttuurisuus asiakastyössä. Ja toivottavasti hyvin moni käyttäisi tätä, ja tätä on niin kuin käytetty koulutuksessakin, ja sen takia meillä on täällä vieraitakin tänään, mutta Kaarina varmaan esittelee enemmän, mutta sen verran voisin myös sanoa, että meillä on täällä THL:llä aika tämmöinen laaja paketti, että meillä on tämä verkkokoulu, mitä voidaan hyödyntää, ja sen lisäksi meillä on myöskin Paloma-hankkeessa tuotettu tämmöisiä videoita, jotka on sitten taas esimerkiksi eri ammattilaisille suunnattuja tällainen hyvin kattavia videoita. Et meillä on aika kattava paketti nyt tähän monikulttuurisuusasiaan, joten mä toivoisin, että kaikki käyttäisitte niitä. Kuinka moni muuten on vilkaissut tätä tai kuullut tästä verkkokoulusta? Jes, mutta meillä tuntuu olevan vielä paljon potentiaalia. Sanna Multanen, tervetuloa. Sanna toimii Hatanpään terveyskeskuksessa terveyskeskuslääkärinä, mutta olet erikoistumassa yleislääketieteeseen. Ja teillä on Tampereella ollut lääketieteellisen tiedekunnan niin kuin monikulttuurisuusverkkokoulutuksen osana tämä meidänkin verkkokoulu. Ja sä oot luvannut kertoa niistä kokemuksista. Meitä vissiin vähän jännittää. Joo, eli yllätyksiä tiedossa ei vaan. Eli tosiaankin Multasen Sanna toimii siis yleislääkärinä, eli ihan tämmöistä perusvastaanottotyötä kohtaan potilaita, ja vähän nyt kerron niin kuin käyttäjänäkökulmasta tästä verkkokoulutuksesta. Ja yliopiston kautta meillä kuuluu erikoislääkärikoulutukseen tämmöisiä johtamisopintoja, ja siihen nyt te otettiin tämmöisenä pilottihankkeena nyt ensimmäistä kertaa tänä keväänä tämmöinen monikulttuurisuusteema. Ja nimenomaan tämä ajatus lähti oikeastaan tästä teidän verkkokoulusta, eli meidän yksi erikoistuva oli pongannut tämän, ja tästä sitten lähti koko idea liikkeelle. Ja tämä meidän koulutus koostui semmoisesta, että ensin oli tämmöinen että opiskeltiin etänä tämä verkkokoulu, jokainen osallistuja kävi sen yksin läpi. Sen jälkeen pohdittiin vähän teemaan liittyviä asiakaspotilaskohtaamisia, missä oli monikulttuurisuus ollut mukana jollain tavalla. Ja useimmitenhan niistä jää ne, missä on menty pieleen tai ei ole huomioitu sitä kulttuuritaustaa, niin tämmöisiä sitten pohdittiin ryhmällä jälkikäteen ja mietittiin tarkemmin tästä verkkokoulustakin nousseita ajatuksia. Ja semmoista keskusteluhengessä käytiin sitten porukalla läpi. Ja oli ihana huomata, että samat ongelmat on kaikilla muillakin, että tämä on tämmöinen yhteinen projekti kuitenkin, ja hyvä saada sitten käyttäjäkokemuksia ja tukea muiltakin. Semmoisia palautteita, mitä meille nousi tästä itse verkkokoulusta, niin tämä oli erittäin helppokäyttöinen. Tämä oli tosi hyvin navigoitavissa, eli otsikot kyllä vastasi tosi hyvin sitä, mitä sitten se asiasisältökin oli siellä, eli hyvin oli suunniteltu. Ja kivasti oli, että oli välillä vähän videoa, mutta sitten oli paljon tekstiä, eli oli semmoista monipuolisuutta ja vähän toi semmoiseen tylsään päättämiseenkin sitten vaihtelevuutta. Käytännönläheisyys erittäin hyvin tuo niitä käytännön ongelmia esille ja käytännön vinkkejä sinne arkeen. Ja ehkä se, mistä kaikista eniten positiivista palautetta itse ainakin voin antaa siitä, että oli riittävän lyhyitä osioita, jotta pystyi helposti kiireisenkin arjen keskellä vaikka 5 minuuttia sieltä täältä aina pihistämään tähän opiskeluun, että se oli kyllä todella hienosti keksitty ja tajuttu tehdä. No sitten me vähän pohdittiin, että no mitä käytännön vinkkejä tästä sitten jäi sinne omaan arkeen. Varmaan semmoisella, että jos ei ole hirveästi vielä minkäännäköistä
eri kulttuuritaustaan olet törmännyt asiakastyöstä, niin tästä saa ihan tosi paljon niitä käytännön vinkkejä tulkin käytöstä ja muusta. Sitten jos on vähän enemmän jo sitä käytännön kokemustakin ja on näihin kohtaamisiin tullut, niin itse ainakin koin sen semmoisena hyvänä, että tässä niinkö ymmärrys sitä eri kulttuuritaustaa omaavaa kohtaan kasvo ja ehkä se niinkö mielenkiinto oppia lisää kasvoi huomattavasti. Eli kyllä tässä semmoinen niinkö pieni lamppu syttyi päässä ja se mielenkiinnon kärpänen sitten puras sieltä, että siinä mielessä tämä oli semmoinen hyvä herättely ehkä vähän siihen omankin arkeen, arjen puurtamiseen. Ja se oli jännä huomata, että tässä tämän jälkeen oikeastaan vasta alkoi pohtia sitäkin, että miten nämä, mitä meilläkin terveydenhuollossa pidetään normikäytäntöinä ja mitkä meille tavallaan aivan itsestäänselvyyksiä, niin onkin niin paljon siihen kulttuuritaustaan niin kuin sitoutuneita ja siitä riippuvaisia, että ei me välttämättä edes tajuta, että toisen kulttuuritaustan omistavalle nämä on aivan outoja käsitteitä ja outoja toimintatapoja. Ja tähän ainakin itse olen nyt kiinnittänyt omassa arkityössäni erittäin paljon huomiota ja pyrin jatkossakin miettimään enemmän. No, vähän voisin kertoa jatkosta Tampereella, eli tämä oli nyt piletoinnissa ensimmäisen kerran, mutta tätä tullaan jatkamaankin, eli tämä on nyt suunniteltu, että ensi vuonna jatkuu ja vähän jopa laajennettiin sitä. Eli nyt vaihtuu 4 opintopisteestä 5 opintopisteeseen, eli tämä on tärkeä aihe, ajankohtainen, ja kyllä meidän kaikki osallistujat tähän, erikoistuvat lääkärit, oli sitä mieltä, että tämä oli hyvä kokonaisuus. Ja ei ehkä välttämättä vain lääkäreiden kannalta, vaan kyllä mä näkisin, että tämä on ihan kaikkiin terveydenhuollon ammattilaisille niin erittäin käytännönläheinen ihan sieltä ajanvarajista lähtien, että kyllä nämä on asioita, mitkä täytyy olla joka portaalla jollain tapaa tiedossa ja ymmärrystä oltava. Kiitos, me huokastaan helpotuksesta. Se oli aika mielenkiintoinen projekti tämmöisen verkkokoulun tekeminen, mutta onneksi mun kollega viestinnästä pääsi siihen mukaan, joka sitten pystyi just ehkä näitäkin asioita ajamaan takaa siitä, että näitä lyhkäsiä ja muuta, kiva kuulla palautetta. Mutta jatketaan keskustelua tästä monikulttuurisuudesta ja nyt mä kutsusin tänne mukaan Shadia Raskin. Shadia on koulutukseltaan filosofian tohtori ja töissä täällä meillä THL:ssä. Sä oot monikulttuurisuustiimissä. Töissä ja sä oot ollut mukana muun muassa tässä maahanmuuttajien terveys- ja hyvinvointitutkimuksessa, mutta miten nämä monikulttuurisuus- ja maahanmuuttokysymykset sitten niin kuin siellä arjessa näyttäytyy sun näkökulmasta ja toivotaan yleisökeskustelun mukaan. Kiitos. Tosiaan mun nimi on Shadia Rask ja täältä THL:stä niin kuin naapuri yksiköstä ja hankkeesta. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa, mä oon tosi iloinen tämän paneelin aiheesta ja siitä, että Tarja aloitit niin kuin tällä syrjinnän näkökulmalla. Ja mä ajattelin, että kauhean usein me keskitytään niin kuin niihin tulijoihin ja maahanmuuttoon ja jotenkin siihen, että miten Suomeen tulleiden tulisi niin kuin nopeasti kotoutua ja yrittää ja positiivisella asenteella puskee eteenpäin. Mutta että mä näen, ja tämä on ehdottomasti toki tärkeää, mutta että myös vähintään yhtä tärkeää on keskittyä ja huomaamaan myös niitä meidän suomalaisessa yhteiskunnassa ja työelämässä olevia epäkohtia ja semmoisia asioita, just syrjintä. Ja ehkä tuota esitystä äsken tuossa seuratessa jäin miettimään sitä, että miten syrjinnän käsitehän kattaa sekä syrjintäkokemukset että syrjintätapaukset, joissa ihan lain mukaankin täyttyy syrjinnän kriteerit. Ja nämä molemmat on tosi, tosi tärkeitä, että silloinkin kun ne lain mukaan syrjinnän kriteerit ei täyty, mutta se syrjintäkokemus on usein tosi voimakas ja yksilölle haitallinen. Ja me tiedetään, että vaan pieni osa niistä koetuista syrjintätilanteista itse asiassa johtaa siihen, että tehdään ilmoitus tai valitus ja tulee tämmöinen syrjintätapaus. Ja sitten mietin myös sitä, että miten syrjintää, työhön liittyvää syrjintää tapahtuu paitsi ihan siellä työelämässä, mutta myös me tiedetään tutkimuksista, että
maahan muuttaneet ihmiset kokee syrjintää myös rekrytointitilanteissa ja myös esimerkiksi niissä tilanteissa, kun työsuhteet päättyy. Et se on hirveän tärkeää, että niin kuin, huomataan ja tunnistetaan ja vaikutetaan niin kuin näihin eri vaiheissa niin kuin työhön liittyvään syrjintään. Ja näkisin, että tämmöinen niin kuin tiedon lisääminen esimerkiksi tämän verkkokoulun kautta ja ylipäätänsä niin kuin, just tämmöinen empaattisuus niin on niin kuin niitä keinoja, joilla voidaan vaikuttaa siihen, että meillä kaikilla olisi pääsy työelämään ja olisi hyvä olla niissä työtehtävissä, mitä me tehdään. Ja itse asiassa mulle tuli mieleen tässä Ihmisoikeusliiton hiljattain järjestämä tämmöinen päätepysäkki syrjinnälle -kampanja, joka keskittyi kylläkin niin kuin julkisissa liikennevälineissä tapahtuvaan syrjintään, mutta itse asiassa ajattelin, että siinä on ehkä myös semmoista niin kuin yhtymäkohtaa työelämään ja ne kolme ohjetta, mitä siinä niin kuin annettiin, niin on myös sovellettavissa niin kuin työyhteisöön. Eli siinä oli niin kuin ohjeina se, että niin kuin toimi, muutu näkyväksi, kun huomaat jotain häirintää tai epäasiallista niin kuin, tilannetta. Tue sitä ihmistä, joka niin kuin, on syrjitty tai häiritty, ja sitten kerro eteenpäin. Niin ajattelisin, että myös työyhteisöissä se, että jos itse huomaa, että oli joku epäasiallinen vitsi tai joku tilanne, niin se, että toimii, tukee sitä jo, joka ja kysyy, että hei, voinko mä auttaa, miten sä koit ton, ja sitten tarvittaisiin kertoa eteenpäin. Että ajattelisin, että meillä on paljon eri toimijoita ja paljon hyvää, ja tämä verkkokoulu ehdottomasti on yksi semmoinen, joka voi lisätä ammattitaitoa ja ymmärrystä. Mitä havaintoja teillä on? Tai mitä kokemuksia, vinkkejä? Samalla kun mietitte, niin mä voisin, niin kuin se mikä mut pysäyttää niin kuin kerta toisensa jälkeen on se, että tämä syrjintähän niin kuin nämä ulkomaalaistaustaiset koki, että se tulee potilaiden asiakkaiden taholta. Niin onko meillä mitään keinoja, millä me voitaisiin siihen vaikuttaa? Vai pitääkö se vain ikään kuin hyväksyä annettuna tosiasiana? Kiitos. Salla Sainio THL:stä. Mä tarkentaisin nyt vielä sitä, että mitä se tarkoitti se, kun lääkäri on kokenut syrjintää asiakkaiden puolesta. Miten se syrjintä oli määritelty siinä kyselyssä? Oliko se avattu se käsite? Siinä on jo lyhyesti on avattu se käsite. Nyt en muista ulkoa, miten se oli, mutta että epäasiallista kohtelua ja joku tämmöinen. Siinä on niin kuin tämä tarkempi, että tämä on tämä on niin kuin justiin kokemus syrjinnästä, niin kuin Shadiakin puhui, että tämä ei tarkoita sitä sitten ihan tämmöistä virallista, josta mennään eteenpäin, vaan juuri tästä kokemusta, että olet kohdannut epäasiallista syrjintää, joka esimerkiksi epäasiallista käsiallista tämmöistä. Tämä on kokemus. Joo. Mä kommentoin sen pohjalta, mitä noin meidän asiakaspalautekyselyt kertoo, jotka tehdään siis terveyskeskusten asiakkaille. Viime syksyn kyselyssä tuli aika paljon kommentteja maahanmuuttajalääkäreistä asiakkailta, erityisesti Helsingistä. Ja ne oli sen tyyppisiä, että se kieliasia on ihan valtava ongelma. Eli asiakas oli hämmentynyt siitä, että hän ei ollut ymmärtänyt, mitä lääkäri sanoo. Ja sitten hän oli hoitajalta jälkeenpäin kysynyt, ja sitten hoitaja oli selvitellyt asiaa. Ja siis tämän tapaisia niin kuin tilanteita, ja sitten asiakas kirjoittaa siihen kommenttiin, että mä en voi mennä tälle lääkärille uudelleen. Ja mä ajattelin, että tästä voi syntyä myös tietysti syrjintäkokemus, jos asiakkaat ei palaa niin kuin vastaanotolle uudelleen. Että tämä kieliasia on kyllä varmaan sellainen, johon pitäis pystyä puuttumaan. Ja sitten toinen on tämä kulttuurinen, että jonkun verran oli sellaisia kommentteja asiakkailta, että
että lääkäri ei ottanut niin kuin minun näkemystäni huomioon, tai niin kuin, ne tuli juuri tähän itsemääräämisoikeuteen tai hoitoon osallistumiseen. Voi johtua siitä, että lääkäri oli ulkomaalaistaustainen, ehkä siellä eri hoitokäytäntö. Eli tällaista oli aika, ei nyt lukuisia, ei kymmeniä kommentteja, mutta siis joitakin kommentteja oli tämän tapaisia. Voi olla myös, että asiakkaat vieroksuu sitten, jos se tapa ei ole sellainen suomalainen tapa niin kuin hoitaa, mikä meidän niin kuin lääkäreillä on. Ja siitä oli kyllä ihan avoimen rasistisia kommentteja myös jonkun verran, ihan asiallisesti annettuja, mutta selvästi sisällöltään sellaisia, että oli joku ulkomaalainen lääkäri, ei mitään kunnon lääkäriä. Että tällaisia oli, mutta ne oli niin kuin vähemmistössä, mutta kyllä niitäkin siellä näkyi, mikä ehkä selittää juuri sitä, että se on varmaan näkynyt myös asiakkaan niin kuin käyttäytymisessä siellä vastaanotolla. Joo, tämä kielikysymyshän on hyvin tärkeä, se nousee joka paikassa esiin. Ja mielenkiintoista on se, että jos itse ulkomaalaistaustaiselta terveydenhuollon henkilöltä kysytään, että onko kieliongelmista ja tämmöistä, niin he on sitä mieltä, että ei ne nyt niin suuria ole, että heidän mielestään se ei ole suuri asia. Mutta sitten jos kysytään johdolta tai asiakkaalta tai työkavereilta, niin kyllä hekin ensimmäisenä suurin piirtein mainitsee tämän kieliongelman. Että niin kuin mä sanoin tähän kielikoulutukseen, tähän pitäisi niin kuin perehtyä. Ja me on tässä COPE-hankkeessa suositeltukin, että niin kuin tähän kielikoulutukseen ja sitten perehdyttäisiin ja sitten lisäksi myöskin tähän ammatilliseen koulutukseen. Eli justiin työpaikalla ammatillinen koulutus tai jonkun muun tavoin järjestetty, että kun ulkomaalaistaustainen lääkäri tai hoitaja tulee, että hänet perehdytettäisiin juuri tähän Suomen systeemiin. Koska Suomen systeemihän on hiukan erilainen. Esimerkiksi sairaanhoitajilla täällä Suomessa on enemmän vastuuta ja enemmän ehkä semmoista omaehtoisuutta ja semmoista, että muissa maissa saattaa olla hyvin erilainen toimenkuva, niin nämä olisi niin kuin nämä kaksi tärkeää asiaa, eli että tähän kieleen todellakin panostettaisiin tähän ammatilliseen koulutukseen. Joo, tosi hyvä kommentti ja hyviä niin kuin pointteja, ja itselle tuli kaksi ajatusta mieleen. Toisaalta ajattelisin, että se on aika mielenkiintoista, että meillä on sitten niin kuin tutkimuksia, joissa on tarkasteltu niin kuin Suomeen muuttaneita ihmisiä ja niin kuin heidän kokemuksia niin kuin palveluissa. Ja sitten nähdään, että itse asiassa se sama niin kuin kokemus toistuu, että tulee niin kuin ohitetuksi potilastilanteessa. Ja ehkä just sen takia, että jotenkin suomalainen sote-ammattilainen ei välttämättä niin kuin tule huomanneeksi tai kuunnelleeksi sitä asiakkaan näkemystä siitä hänen omasta tilanteesta, koska jotenkin ajatellaan, että se poikkeaa meidän suomalaisesta palvelujärjestelmästä. Ja et näkisin, että varmasti tätä niin kun, jotenkin ohitetuksi tulemisen kokemusta siinä asiakastilanteessa niin kun, tapahtuu tämmöisissä kulttuurien välisissä niin kuin asetelmissa, ja se on niin kuin totta myös niissä tilanteissa, missä asiakas on ulkomaalaistaustainen, ja ehkä juuri se niin kuin vuorovaikutuksen merkitys on niin kuin se yksi tärkein asia. Sitten liittyen tähän kielen oppimiseen, niin ehdottomasti näin, että asiantuntijatehtävissä on niin kuin sillä kielitaidolla valtavan suuri merkitys. Samaan aikaan ajattelisin, että meillä on myös se ongelma, että meillä on niin kuin aika kovat ne kielitaitovaatimukset myös sellaisissa tehtävissä, mihin ei välttämättä tarvita sit virheetöntä suomen tai ruotsin kieltä, että sekin on yksi semmoinen ulos sulkeva asia, että vaikka avustaviin tehtäviin edellytetään niin kuin virheetöntä kirjallista tai kielitaitoa, että siinä on kauhean tärkeää olisi se, että pääsisi heti harjoittelemaan ja niihin tilanteisiin, missä sitä kielitaitoa kertyy. Ja vielä semmoinen ajatus, mikä usein unohtuu, kun puhutaan niin kuin kielen oppimisesta, että me tiedetään, että meillä on myös paljon Suomeen muuttaneita ihmisiä, joilla esimerkiksi he elää erossa niin kuin omasta perheestään, eli nämä perheenyhdistämisen kriteerit on niin tiukkoja, ja tämän vuoksi niin kuin se kielen oppiminen ei etene, koska ihmisellä on niin paljon sitä niin kuin muuta murhetta ja taakkaa. Esimerkiksi se on ihan inhimillisesti niin kuin ymmärrettävää, että jos kantaa huolta omasta
perheestään ja niin kuin ei tiedä, että saako heidät Suomeen ja näin, niin silloin on kauhean vaikeaa päntätä kielioppia ja sijamuotoja. Sillä tavalla niin kuin olisi tärkeää lähestyä näihin maahanmuuttoon liittyviin asioihin niin kuin tosi kokonaisvaltaisesti, ei vaan keskittyen kieliopintoihin, vaan huomioida, että itse asiassa niin kuin, tämmöinenkin asia kuin perheen yhdistämiseen liittyvät kriteerit vaikuttaa siihen, että miten meidän ammattilaiset oppii kieltä, että tämmöisiä ajatuksia. Mä voisin kommentoida vielä sen verran tähän niin kuin ammattilaisen kielitaitoon liittyen, että kyllähän se meillä niin kuin Suomen kieltä hyvinkin puhuvilla, jotka työskentelee tämmöisten muualta tulleiden kollegoiden kanssa, niin on hyvä vaikuttaa asiaan ja antaa tietoja, opastaa ja neuvoa, jos näyttää tai antaa semmoinen niin kuin matalan kynnyksen profiili, että saa kysyä ja saa puhua ja voidaan neuvoja ja olla tukena. Että se on myös tärkeä viestittää meiltä sitten heillekin päin, että me ollaan täällä tekemässä yhdessä töitä kuitenkin. No itse asiassa nyt Sanna otti vähän esiin jo sitä, mikä täällä oli yhtenä tämmöisenä ratkaisuna, että miten kulttuurien välistä empaattisuutta voidaan lisätä, on tämä työparityöskentely. Toihan oli aika pitkälle sitä, eikö vaan? Kyllä, joo, että miten sen pystyisi sitten organisoimaan työpaikoilla, niin olisi varmaan hirveän tärkeää. Joo, ja niin kuin sanottu, tähän ongelmaan juuri tämä kulttuurien välinen empatiahan on hirveän tärkeää, että suuntaan, jos toiseenkin. Mutta että kyllähän lääkärin työ on niin kuin semmoinen, missä tämä kielitaito, ja myöskin hoitajan parantaminen, mutta varsinkin lääkärin työ, kyllähän tämä kielitaito on tärkeää, että vaikka mekin esimerkiksi aika hyvää englantia puhutaan, niin kyllä aika vaikea olisi mennä valittamaan nyt terveydellisistä asioista ja rupeaa niin kuin miettimään, että mikä se haima oli ja mikä tämä oli. Tämä on niin kuin semmoinen alue, missä sitä kielitaitoa todellakin tarvitaan, mutta sitten on varmaankin taas semmoisia, missä sitä ei niin paljon tarvittaisi. Nyt me ollaan puhuttu aika lailla niin kuin tämän maahanmuuttajataustaisen terveydenhuollon henkilöstön näkökulmasta, mutta sitten tietysti nyt myös mikä on lisääntymässä, niin on nämä ulkomaalaistaustaiset asiakkaat. Ja täällä mehän pyydettiin etukäteen, kun te ilmoittaudutte tänne tilaisuuteen, että mitäs kysymyksiä teillä on mielessä. Ja olette huomannut, mutta kyllä me ollaan koitettu niitä kysymyksiä niin kuin nivoa tänne meidän tämän päivän ohjelmaan ja esitysten sisältöihin. Mutta nyt ihan muistui mieleen tämä kysymys, missä kysyttiin tämmöisen digitalisaatio- ja monikulttuurisuuden yhdistämisestä, että miten varmistetaan heikon kielotaidon omaavien maahanmuuttajien palvelujen saaminen, jos ajanvaraus ja ohjaus on muu digitaalista. Onko tämä ilmiö tullut teitä vastaan? Joo, tämä ilmiö on tullut meitä vastaan ja tämä on erittäin tärkeä kysymys ja tämä on siinä mielessä hauska, koska meillähän on juuri strategisen tutkimuksen neuvostossa tämmöinen rahoitushakemus DigiIn, jossa juuri tarkoituksena olisi tutkia näitä asioita. Eli siellä olisi tarkoitus juuri tätä digisyrjäytymistä ikääntyneillä, maahanmuuttajilla, vangeilla, mielenterveysongelmista, kaikilla tämmöisillä vähän niin kuin heikommassa asemissa olevilla ryhmillä tutkia. Että tämä on niin kuin tämmöinen asia, joka kaipaisi mielestäni vielä lisätutkimusta ja myöskin juuri tämmöistä tukitoimintaa ja tämmöistä. Ja mun mielestä Helsingin kaupungin ihminen hän tänään hyvin puhui tästä aihealueesta. Siinähän oli nämä ikääntyneet. Niin sama asia näistä maahanmuuttajista. He tarvii ehdottomasti tukea, mutta he voivat myöskin paljon hyötyä tästä digitalisaatiosta, koska heillä on monesti juuri nämä älypuhelimet ja tämmöistä. Sieltä voi saada niin kuin käännöspalvelua ja kaikkea tämmöistä ja tehdä sitten, ehkä heillä voi olla helpompi tehdä myöskin joitakin asioita digitalisaatiosta. Digitalisaatio on heille myöskin suuri mahdollisuus, mutta että vaatii kyllä jonkinnäköisiä tukitoimenpiteitä. Joo, juuri näin, että ne samat haasteet niin kuin koskettaa monia eri väestöryhmiä ja se, mikä niin kuin ratkaisu voi hyödyttää ikääntynyttä, niin voi hyödyttää myös sitten niin kuin ulkomaalaistaustasta asiakasta. Me ollaan siinä hankkeessa, missä itse olen, niin ollaan myöskin osittain selvitetty tätä asiaa. Ja yksi mielenkiintoinen havainto on ollut se, että niin kun ollaan kysytty kotoutumiskoulutukseen osallistuvilta henkilöiltä, niin kun, että miten hyvin he arjessaan suoriutuu niin kun internetin käyttämisestä, niin näissä kognitiivisissa haastatteluissa on tullut esiin, että se ei ole mitenkään niin kun, en suoriudu tai kyllä suoriudun, vaan on hyvin paljon eroa siinä, että minkälaisen niin kuin nettiasioinnista on kyse.
Eli ihmiset on kertonut, että kyllä he osaa käyttää vaikka reittiopasta ja katsoa aikatauluja, mutta ei osaa lähettää Kelan lomaketta tai niin kuin, että näissä on paljon eroja, eli voi olla, että osittain hyötyy ja osaa käyttää niin kuin digitaalisia niin kuin appeja tai sellainen pohjaisia juttuja, ja sitten toisaalta ei. Ja näihin niin kuin esimerkiksi asiointiin liittyy tämä vahva tunnistautuminen niin kuin esimerkiksi verkkopankkitunnusten avulla, ja me tiedetään, että erityisesti ulkomaalaistaustaisessa väestössä on enemmän sellaisia henkilöitä, joille ei ole myönnetty näitä verkkopankkitunnuksia, eli se on ainakin semmoinen yksi erityinen haaste, mikä liittyy tähän digiasiointiin ja maahanmuuttoon. Joo, tässä tuli aika hyvin oikeastaan näitä, mitä itsekin arjessa huomaa, eli kyllähän nämä ikäihmiset, mielenterveys ja maahanmuuttajat jää automaattisesti vähän semmoiseen huonompaan asemaan tämän digitalisaation lisääntymisen myötä, mutta tämä on semmoinen, mihin täytyy kiinnittää enemmän huomiota ja tukipalveluita. Onko teillä siellä, missä te olette, niin jotain tämmöistä tukipalvelua tai jotain? Kyllä meillä on, voidaan tarvittaessa ohjeistaa ja antaa tukea. Mä en tiedä, onko meillä varsinaisesti semmoista, niin kuin mä mietin, että jotain ryhmätyylistäkin hän voisi järjestää, en ole ihan varma, tarjotaanko semmoista tällä hetkellä, mutta myös tämänkin tyyliset voisi olla ihan hyvä, että siellä olisi sitten vaikka joku tulkkausryhmä opastuksena tai muuta, niin tämmöisiäkin voisi kyllä kehitellä. Jos ei ole muuta, niin eikö me kiitetä meidän porukkaa tässä trioa ja niin siirrytään vähitellen seuraavaan aiheeseen.